Missä olit, kun se tapahtui? Harmaahapsisena me tullaan tulevaisuudessa meidän lapsenlapsille kertomaan siitä synkästä päivästä, josta mahdollisesti tämän päivän trubaduurit tulevat surullisia balladeita esittämään. Tuo kohtalokas päivä vuonna 2021 lokakuussa, kun Instagram, WhatsApp, Facebook ja Messenger olivat yhtä aikaa alhaalla. Tuo lokakuussa koettu poikkeuksellisen pitkä katko Facebookissa, Messengerissä ja WhatsAppissa aiheutti sen, että koko internetti toimi aika hitaana sen ajan. Niin, tähän pisteeseen me ollaan ihmiskuntana tultu. Ootteko tyytyväisiä? Tää synkkä päivä maksoi Mark Zuckerbergille paljon rahaa. Talouslehti Fortunen mukaan yhtiö menetti noin 100 miljoonaa dollaria, eli noin 86 miljoonaa euroa. Facebookin kurssi on ollut koko syksyn laskussa, tosin tälläkin hetkellä toi yhtiö tahkoaa noin 11,5 miljoonaa euroa joka tunti, eli päivässä jotain 275 miljoonaa euroa. Ei niillä ihan huonosti mene. Eli venotkaa vielä ihan pikkunen hetki, ennen kuin menette avaamaan liveksi sen auttakaa Zuckerbergia GoFundMeen. Facebook on ilmoittanut vaihtavansa myös nimeään, koska se muuttuu metaversumiyhtiöksi. Marvel Studioiden supersankarileffoissahan on rakennettu multiversia jo pitkään Disneyn rahoilla. Haluaako Mark siis somen mikkihiireksi? Mutta mikä ihme on metaversumi? Metaversumilla ymmärretään sellaista korkean tason visiota siitä, mitä on meidän digitaalinen tulevaisuus. Zuckerberg on itse sanonut, että se tulee olemaan kehojen internet, ja kyse ei ole mistään verkkauksesta. Sen sijaan, että sä katsot internettiä, sä tuut olemaan internetissä. Se on siis tietoverkko, kuten internet, mutta siihen liittyy tilallisia illuusioita, mitä tuotetaan eri teknologioilla, kuten esimerkiksi virtuaalitodellisuus ja lisätty todellisuus. Se on siis jotain, missä meidän arkinen, virtuaalinen ja fyysinen todellisuus tulevat sekoittumaan. Kuulostaa etäisesti jotenkin tutulta. Facebook ilmoitti juuri haluavansa myös käyttäen verbiä retool, eli uudelleen kalustaa tai uudistaa Facebookin nuoremmille käyttäjille maturempien naputtajien sijaan. Onko odotettavissa siis verkkaavia laamafilttereitä tai bobati-arvosteluita tai jotain muuta hauskaa? Jäämme siis odottelemaan vähintäänkin haalean kiinnostuksen vallitessa. Facebook sekä sen pienet ystävät siis kyykkäsivät, mutta mites koko matriisi, eli internet sitten? Arizonan yliopiston Laura Brandimarten mukaan koko valtiollisen energiaverkon romahdus, eli sähkön katoaminen, aiheuttaisi tietysti internettiin pääsyn katkeamisen. Internethän nojaa myös konkreettiseen fyysiseen infrastruktuuriin, eli vaikkapa merten alla meneviin kaapeleihin sekä muihin kulkujohtimiin. Näin ollen esimerkiksi jokin luonnonkatastrofi tai ihmisten kopelointi näihin systeemeihin saattaa mahdollisesti jopa estää meitä pääsyn internettiin. Myös autoritääriset hallinnot voivat blokata nettiin pääsyn kansalaisilta, kuten tapahtui Egyptissä arabikevään aikana ja Kongon demokraattisessa tasavallassa Kinshassa 2015. Miettikää, mitä tapahtuisi kehä kolmosen sisällä, jos näin kävisi. Mutta summa summarum on, että internet on vesistö, joka koostuu niin monesta lorisevasta purosta, että sen globaali pysäyttäminen on hyvin epätodennäköistä. Joten Laura, miten me pystytään varautua, jos herran tähden tulevaisuudessakin tulee tällaisia vastaavia internetin apokalypsejä vastaan? On ihan totta, että meidän elämä on hyvin pitkältikin internetissä, joko suoraan tai sitten epäsuorasti. Me käytetään esimerkiksi palveluita, me ostetaan kaupasta tavaraa. Kaikki tämä tapahtuu tavalla tai toisella internetin yli. Some-alustat on vain yksi asia, missä me ehkä enemmän itse kontrolloidaan sitä, että mitä ja miten me jaetaan asioita ja päästään niin kuin nettiin käsiksi. Monikin asia voi vaurioittaa meidän internettiä. Esimerkiksi joku konfimuunnos johonkin palvelimeen, mikä sitten meneekin väärin ja yhtäkkiä meillä on kaikki palvelut sellaisessa tilassa, että me ei pystytä käyttämään niitä. Tämä on ehkä vähän pelottavaakin, mutta meitä ympäröivä avaruushan on tosi vaarallinen tai voi olla tosi vaarallinen meidän tietoteknisiä laitteita kohtaan. Tämmöiset sähkömagneettiset säteilyt vaikka aurinkotuulien muodossa voi vaurioittaa meidän internettiä ja laitteita. Me normikäyttäjät voidaan tehdä aika vähän siihen sen eteen, että nämä palvelut ja internet on saatavilla. Esimerkiksi nämä isot palveluntarjoajat, vaikka somejätit, niin ne on aika hyviä tekemään semmoista softaa, mikä on tosi hyvin saatavilla. Ja vaikka se olisikin kerran vuodessa pois niin kuin käytöstä, niin se on silti melko hyvä saatavuus. Millään palvelulla ei kuitenkaan ole ihan 100% saatavuutta ikinä.
nämä järjestelmät ja palvelut, mitä me käytetään, niin ne koostuu niin monesta pienestä osasta, että tietyissä tilanteissa ne elääkin jopa semmoisessa aika herkässä balanssissa, ja yhden asian muuttuminen voi vaikuttaa siihen, että joku palvelu on vaikka hetken pois saatavilta. Tämmöisessä tilanteessa meidän pitää vaan katsoa ylös meidän ruuduistamme. Kiitoksia Laura vastauksesta. Meikäläinen jää mielenkiinnolla odottamaan, että mikä on se seuraava asia, mistä koko internet tulee kohisemaan. Ehkä se on vaikkapa tämä Assemblyn lyhyesti sarja, ja mikäli haluatte tätä ruokaa lisää, muistakaa laittaa tämä kanava tilaukseen. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään, moi!